kaksinainen, käy sisar hento valkoinen. Hän on myövän katseensa suopi, lohtua suopi. Ei niin kovaa. Eihän se kuule, sehän nukkuu tukki. Ei nuku. Ja tämmöisessä metelissä voi hullukaan nukkua. Ajanteeksi, ettei sitten nukkua. Irma, ai Irma, kaipaan lemmen lääkintää. Mä tosi tarkoituksin etsi syömennystä vähän. Lopettakaa nyt vaan rimputteleminen ja heti paikalla. Minulle kuulkaa tehtiin eilen kamala vaikea leikkaus. Minun täytyy saada nukkua. Painukaa siitä jonnekin muualle rääkymään. Okei, älkää nyt taas kiihtyykö. Totta kai mä lähden. Ja mukava kaveri toi Franki. Ja kumma kyllä sille ei kohdu tippaankaan hattu, vaikka se on koko Suomen kansan suosikkipoika. Suosikkipoika, mokomaki, kolmannen luokan iskelmänikkari. Hyvää huomenta, kuinka täällä voidaan? Mä en voi ollenkaan hyvin vatsaa. Polttaa. Polttamisesta puheen ollen, herra Polkunen, täällä huoneessa ei saa polttaa. Käytävän päässä on tupakkahuone. Niin, mutta kun mä en millään jaksas kävellä sinne asti, kun mä oon niin heikossa kunnossa. Ai, no punssi ainakin on aivan normaali. Punssi? No eihän mulla punssissa mitään vikaa olekaan. Olkaa hyvä. No ei minussa ole lämpöä. Mä oon ihan terve mies. Mä en muuten ymmärrä, mitä varten mä yleensä olen täällä. Eikö sä tiedä, mitä varten sä oot täällä? No en tiedä. No mitä varten sä sitten olet täällä? No kun mä menin eilen lääkäriin, kun matsaa vähän nipistelin ja se poskari paineli pari kertaa tuosta palleesta ja se on selvä tapaus heti sairaala. Eihän mulla täällä tehty kuin pari pientä hassua koetta. Mulla on muutakin tekemistä, kuinka mulla on koirakin, jota noita pitäisi hoitaa. Mä haluan lähteä kotiin. No siltä voitte keskustella tohtorin kanssa, kun hän tulee kierrokselle. Hyvää huomenta, herra Häkkönen, mitä tampas lämpö. Herätys, no kylläpäs teille uni maistaa. No niin. No onko se nyt ihme, että uni maistuu, kun ihmistä rääkätään nälässä päiväkausia? No niin, aamiainen tulee aivan kohta. Ja sen jälkeen saattekin sitten yrittää nousta ylös. Minäkö ylös? Oletteko te hullu? Minulle vasta eilen tehtiin vaikea leikkaus. Kyllä ne on niin julmia, että ne ajaa ylös heti seuraavana päivänä. Mä tiedän, mistä mä puhun näissä. Mulle tehtiin karmea leikkaus toissa päivänä. Niin, ja näettehän miten pirteä herra Polkunen jo on. Pirte? Enhän mä ollenkaan pirte. Kuumettakin on ihan 40 astetta. Tikut tänne. Mähän tarvitsen tikkuja, kun mä menen tupakalle. Niin, te saatte ne aivan heti takaisin, kun lämpö on koitettu uudestaan. No, tikut tänne. Tässä kummallista, että ihmiseen yhtäänkään luotet. Kuka? Olisitko niin ystävän ja pitäisi tehdä Polkusta vähän silmällä? Joo. Tehdä taas pääset tekemään noita temppuja. Totta kai, menkää rauhassa. Hei! Ja mikä nyt? Ei mitään, nukkukaa te vaan rauhassa. Nuku tässä on rauhassa, kun kaveri karjuu korvajuurissa kuin palosireeni. Anteeksi. Hei, takaisin pitkällenne! Minähän olen jo pitkälläni! Enhän minä teille puhu, minä puhun tolle pummille! Kuulit se Häppönen, mitä se sano? No sitä nyt oli kyllä vaikee olla kuulemma. Anteeksi, olen pahoilla, niin minä en tarkoittanut mitään sellaista. Se lipsat ihan vahingossa. Katsokaa nyt, kun minä lupasin hoiturille pitää tuota herra Polkusta vähän silmällä. Ettäkö te nyt voi polkea se silmää vähän hillityin? Me kuulkaa, mulle tehtiin eilen kamala vaikea leikkaus. Minun täytyy saada nukkua. No, mä ymmärrän. Mikä teiltä oikein leikattiin? Minultahan vietiin kokonainen umpisuoli. Umpisuoli? Ihan totta. No siitä mulla kaveri. Narisee nuo yhden pienen suolenpätkän. Pienen kulkas oli melkein kuin hauki. Totta kai se oli iso niin. Monen kilon painoinen suoli. Totta kai joo. Kuulkaa, onpi sulle leikkaus on miten toi juttu. Siitä nyt toipuu äijä kuin äijä parissa päivässä. No toivottavasti. Baby, my beautiful baby, my darling, my sweetheart, my song is for you. No juu, no sänkyy nyt vaan. Ei piste. Ei piste. Kyllä ei se satu ollenkaan. Ei satu, sänkyy nyt ja peppopaljaksi. No niin. Oi hyvänen aika, kyllä on aikoihin eletty. Mies itkee tampasta pientä piikkiä. Kyllä on herkkä nahkasta tää nykyään nyrso. Eihän se nyt satu enempää kuin hyttysen pisto. No eihän se sattunut ollenkaan, Frank, eihän. No ei, kiitos, no, anteeksi. No ei mitään. No ei mitään. Lopettakaa tuo inhottava läppiminen ja hoitakaa työlle. Juu, sä helpostuko.
No, hankaas nyt noin karvanne vähän järjestykseen. No. Ja mikä katsomaan, missä se ruoka viipyy. Minulla on kauhea nälkä. No kyllä, kyllä te saatte aivan kohta velliä. Velliä? Voi hyvänä, kuulitteko? Ihminen on nälkään kuolemaan, sillä hänelle annetaan velliä. Noin luojaan siinä mulla äijä. Käystä, että aikamies elää yhden päivän pelkällä vellillä. Niin ja mitä se minun vellini teitä sitä ei liikuta? Mitään, ei mitään, mutta eihän minäkään saanut ruokaa sitten eilispäivän, mutta en mä silti siltä tuommoista mekkalaa pidä. No, hyvää päivää, hyvää päivää. No, mitenkäs täällä voidaan? Minä voin kamala huonosti, minulla on huutava nälkä. No se on hyvä, se huutakaa ihan rauhassa. Se merkitsee sitä, että olette hyvää vauhtia sitten jo toipumassa. Joo. Aamiaiseksi pelkkää velliä. Lounalla voidaan antaa joku pieni kevyt ateria sitten jo. No ja Frankki poika, mitenkäs täällä sitten jaksellaan, no? Mä oon ihan okei. Enks mä vois päästä kotiin? No ei nyt sentään ihan tänään vielä, kun hoito on vielä pikkusen kesken. Katsotaan sitten vaikka huomenna. No niin, huomenna jo. Herra Polkunen näyttää täällä jo niin hyvinvoivalta. Voi olla, että mä näytän ulkonaisesti hyvinvoivalta, mutta sisäisesti mä oon kyllä aika heikeässä kunnossa. No, kun nyt vielä yhden päivän lepäätte oikein rauhassa ja syötte oikein hyvin, niin kyllä huomenna sitten herra Polkunen voi lähteä kotiin. Voi rakas kiltti toveri tohtori, eikä mun nyt sentään vielä huomenna tarvitse lähteä. No, minä ymmärrän oikein hyvin, että olisitte täällä vielä mielellänne, mutta katsokaa, kun meillä on suorastaan huutava pula sairaspaikoista. Emme voi pitää täällä terveitä ihmisiä. Hei tohtori, hetkinen, hei tulkaa tänne. Kuulkaa, jos teillä kerran on huutava pula sairaspaikoista, niin sanokaa mulle, mitä varten minä olen täällä. Mä oon ihan terve mies. No, vieläkö sitä vatsaa on nipistellyt? Ei sitten tippaakaan eilisen. No se on merkillistä, vaikka se kokeissa näytti niin hirvittävän pahalta. Mikä näytti pahalta? Umpisuoli. Umpisuoli? Umpisuoli, joo. Taitaa olla parasta tempästä poikki vaan. Tarkoitatteko, että minut pitää leikata? Sehän on kamalaa, kun käsin... Rauhoittukaa nyt, sehän on aivan pikku juttu. Niin, mutta et... Olkaa aivan rauhallinen, hyvä ystävä. Annetaan sille pieni rauhoittava pistos. Tunnin kuluttua sitten kaikki on valmiina. Näkemiin. Kuulitteko? Minut leikataan! Sehän on saanut kamansa! Älä niin hyvä kaveri tuolla tavalla jännittä. Umpi sulle leikkaus, hän ihan mitätön juttu. Sittenhän toipuu äijä kuin äijä parissa päivässä. No minkään tykäähän vatsallenne. Mitä varten? Pieni rauhoittava pistos. Pistos! Minua ei kyllä pistä. Kyllä mulla käy sitten huono säkä. Taas sä voitit. Sähän kynit mut ihan putti puhtaaksi. Katso nyt, mulla ei enää kuin 3 tikkua jäljellä. No, vieläks otetaan kierros? Totta kai. Ei se pelaa, joka pelkää. Hyvää päivää. Ja kuinka täällä voidaan? Typerä kysymys. Näyttää, että itsekin hyvin täällä voidaan. No, häppön. Ei nyt liioitella. Mä en ainaskaan ole ollenkaan hyvin. Ja no, menkääpäs nyt sitten pitkäksenne. Niin, mutta kun on peli kesken. Siinä nyt vaja mittari kainaloon. Olkaa hyvä, herra Häppönen. No ei tässä. Ja täälläkin aletaan jo pikkuhiljaa heräillä. Ai, onpa siinä nätti tyttö. No, miltäs tuntuu? No, kysyykin vielä, miltä se nyt tuntuu, kun herätessä näkee heti tommosen edessä. Mukavallehan se tuntuu. Ei kuulkaa, missäs mä muuten olen? Sairaalassa. Sairaalassa? Ai juu, mullehan suoritetaan vaikea leikkaus, aivan oikein kuulkaa. Minä en pelkää. No, ei ole mitään syytäkään. Siis saan, lopettakaa tuo typerä leipominen siinä, hoitakaa työnne. Menkää katsomaan, missä se ruoka viipyy. Kellohan on kohta 1. Mitä? Mitä te sanotte, 1? Eihän se ole mahdollista. Kyllä se vaan on. Kohta saadaan munaa. No se minun piti leikata heti aamulla. Lääkärihän sanoi, että mun pitää leikata heti. Mutta minkälainen sairaala tämä on sisällä, niin miten täällä potilaat oikein hoitetaan? Se suolihan on voinut vaikka puhjetta itsestä. Ouh!
Oh, ai, eikös mä arvannut? Se on puhujen apua. Hakekaa tänne lääkäri. Rauhoittukaa, rauhoittukaa. Nyt se tehkää jotakin, ehkä nyt, että sehän voi olla kohta myöhäistä. Hei, hakekaa tänne lääkäri. Ette ne tule laittaa sääliä. Älä nyt. Hakekaa tänne lääkäri. Itse kun mä pitää hakea lääkäri. Älä nyt tavalla kiljuttu. Tää ei saa luonnolla. No, no tänne mä haen sulle sen lääkäri. Takaisin pitkällenne, herra Polkunen. Ja mittari Kainalo, rauhoittukaa. Ei tässä mitään lääkäriä tarvita. Teidät leikattiin jo aamulla. Mitä? Niin, ette vaan muista sitä, kun teidät nukutettiin. Ihan totta. Mm-hmm. Miten se onnistui, se leikkaus? Sanokaa vaan suoraan, kyllä minä kestän. Leikkaus onnistui oikein hyvin. Ihan totta. Ei teillä mitään hätää ole. Eikö? Ei. Onpas. No mikä on hätänä? Mulla on hirveä nälkä. Mutta sehän on hyvä merkki. Joo. Koittakaa nyt vaan kestää ruokailun asti. Ah. Yrittäkää nukkua. Uni on nyt paras lääke. Joo. No eikä tässä muutakaan voikaan. Tässä täytyy yrittää nukkua. Aijaa. Voi himputti, tässä on varmasti jotain vikaa. Tästä ei kuulu mitään. Hei kuule Franki, et sä olis niin kiltti ja panisit sen oman radios tohon yöpöydälle, niin mäkin kuulisin vähän totta jotain. Kai. Passe vähän kovempaa. Joo, mä... No niin, no nyt rupes pelit soimaan. Sulkekaa se radio, heti paikalla. Ja mitä kun menin tykätään musiikista? Niin, mutta kun minä en tykkää. Kyllä tämäkin on sairaala. Ei minkäänlaista rauhaa, eikä yhtään yksityishuonetta vapaa. Ai, se on suuri vahinko meille. Suski isäkin poistokemisti. Kuulitteko te, mitä se sanoi? No sitä oli nyt kyllä hyvin vaikea olla kuulematta. No niin, siinä sitä ollaan. Nyt te herätitte tuon puolikuolleen miehen. Tämmöisessä metelissä nyt ei kuollutkaan voi nukkua. Ääni pois! Ääni pois! Ääni pois. No okei, passit ääni pois. Kaiken karvasten epämääräisten tyyppien kanssa sitä kunniallinen ihminen joutuukin samaan huoneeseen. Kyllä on aikoihin eletty. Kuka se umpinainen suoli, kun teiltä leikattiin? No joo, umpinainen suoli. Joo. Kokonaan, mitä sitten? Minusta tuntuu, että lääkäri on erehtynyt. Teiltä olisi pitänyt leikata jotakin ihan muuta. Sappi! Toi oli kyllä nappi. Ai. No niin, ja nyt tulee ruokaa. No joo, oli aikakin. No niin, ja mitähän sotkua se tämäkin nyt sitten oikein on? No. Velliä, kuulkaa, minulla on hirveä nälkä. Tähän on pelkkää velliä. Niin, mutta leikkauksen jälkeen potilas ei saa syödä muuta kuin velliä. Hyvää ruoka haluaa. Hyvää ruoka haluaa, mä inhoan velliä. Olla tässä ruoka haluaa tarvitaan. Jos tämmöstä sohkua aikoo syödä. No hyvinpä tuo näkyy maistuvan. No mikä ette? Tähän on herkullista vai mitä Franki? No kyllä tätä syö. Te ootte sitten nirsoja. Katso nyt säkin. Tämmönen herkullinen nakkimakkara. Kato sinappia ja kaikkea, se on hyvää. Joo, no on hyvä. Hei, kuule. Et muista, että lääkäri sanoo, että sä saat syödä, kun hoituri sanoo, että sä saat syödä vaan velliä. Tää on kuule hyvä. Ai kuule, sun on varmaan vähän vaikea syödä tota velliä. Mitä jos mä vähän jelppisin sua? Kato, mitenkä se mutsi kuule. Ennen sanokaa, että simutki ja suu auki. Hei. Kato, no. Ei hiipeä siitä se velli. Sillä lailla. Niin, no eihän tämä poliisi täällä kovin huonossa kunnossa olevankaan. Päivä, saako tulla? Ei tarvitse tulla. Ei nyt ole mikään vierasaika. Ei niin, mutta kun vierasaika ei oikein sovi minun piirustuksiini. Ja täytyyhän minun tulla tuomaan hiukan kokkia piristykseksi. Niin, kiitos vaan, Miten Rex voi? Mitä minä panisin? Takaisin pöydälle kyllä hoituri sitten laittaa ne maljakkoon aikana. Kertokaa minulle nyt, miten Rex voi? Jaa, kyllä nuo miehet ovat sitten sellaisia. Niin, ymmärrä yhtään mitään kukka asioista. Voi kukkahan kuolee, ellei se saa hiukan vettä. Arvatkaas, mitä minä toin teille. Katsokaa, minä tiedän, miten sairaalassa ruoka maistuu, niin minä toin teille tällaisen herkullisen voileivän. Mikä hänelle tuli? Se ei saa syödä. Ei saa syödä? Ei, se ei saa syödä muuta kuin velliä. Velliä? Mähän voisin kyllä yrittää syödä tuon voileivän. Mulla ei ole kyllä nyt yhtään ruokaa halua, mutta kun mun tarvitsisi vähän vahvistua. No niin, no se on oikein. Olkaa hyvä. Ja hetki. Ja vielä täällä on vähän banaania, kas noin. Ja odottakaa. Täällä on vielä suklaata. Se on niin ravitsevaa. Hei, lopettakaa nyt tuo pälpätys ja kertokaa, miten Rex voi. No juu, odottakaa.
Odota nyt hetkinen vielä. Kuka pidättekö te kaapusta? Minä ainakin pidän. No kyllä tästä riittää teillekin. Oletteko te Frankki? No, olehan mä. Oi, että mä sain elävin silmin nähdä teidät ihka elävänä. Oi, sallikaa minun rutistaa teidän kättänne. Oi, te ette voi aavistaa, kuinka kamalasti minä ihailen teitä. No. Oi, kauhean. Kyllä sä nyt uskoo vähemmälläkin kikatuksella. Oi, herra Hanski, saanko minä antaa pari pientä kukkasta herra Frankki? Antakaa nyt vaikka koko malja, kun kunhan kerrotte minulle, miten no, reiks voi. Kuulkaa, nyt tuo lässytys saa loppua, luvan loppua. Nyt olette ihan hiljaa, onko selvä? Istukaa no, siinä, pitäkää suunne kiinni. Istukaa siinä, olkaa hiljaa. Minä en takaa, mitä tapahtuu, jos te vielä jatkatte. No niin, miten Rex voi? Miten Rex voi? Ei, tämähän on mieletöntä. Sanokaa no jo lopultakin sillä, miten se Rex voi. Se on ihan oikea. Älkää antako periksi. Älkää antako periksi. Miten Rex voi? Meteli täällä oikein on. Suokaa anteeksi, kuka te olette? Tämähän on ton Hanskin vaimo, Rexin äiti. Ei kyllä Takula ole minun vaimoni. Anteeksi, mä ihan luulin, kun toi keskustelu vaikutti niin kotoselta. No, vaimo taikka ei, mutta minun täytyy pyytää teitä poistumaan. Vieras tuli jalkaa vasta kello 16. Anteeksi, minä menen aivan heti pois. Älkää menkö, kertokaa minulle ensin, miten Rex voi. Ette saa riuhaa tuolla tavalla. Ei, mutta mä haluan tietää, miten Rex voi. Kuka se Rex on? No se on mun koirani. Heiti Siemänen hoitaa sitä sillä aikaa, kun mä olen siellä sairaalassa. Hei, kuule! Sanos mulle, kummonen koira se Rex oikein on? Semmonen kummonen se nyt on. Kummonen koira nyt on, sillä on 4 jalkaa. Täntä ja se haukkuu, semmonen se voi. Jos on semmonen punainen setteri, niin mä voin kertoa sulle, että se voi oikein hyvin. Tuollahan se on pihalla. Hyppelee kuin miehonen. Rex pihalla? Minä menen katsomaan. Te menee. Te ette liikana sitä minnekään. Ette ennen huomisaamua. Jos te ette rauhoitu, minun on pakko antaa teille pieni pistos. Pistos? Ei niin. Kyllä minua ei pistetä. No niin, väsyttääkö? Ei väsytä. Mennään ottamaan vielä toinen kierros. Mennään kävelemään. Jospas yritettäisiin ruokailun jälkeen sitten uudelleen. No joo, yritetään sitten. Kylläpäs te olette piristynyt. Joo, kyllä mä olenkin piristynyt. Joo, lääkäri sanoi, että on hyvä silloin, kun mä pääsen huomenna kotiin. Ai, sapuska, antakaa tänne se ruoka. Kiitos vaan. Ai. Justiin vai. Ei, kuule. Kai sä annat mulle tommosen ihan pikkuriikkisen nakkimakkaran palasen. Tämmösen? Niin. Tässä on sinappia. Niin, anna. Tää on ihan tuore. Se on hyvä. Lääkärihan sanoi sulle, että sä et saa syödä mitään vahvaa, kun sun maas on ihan ruikulla. Ei mun maassani on mitään vika. Ei oo kumma, että pojan maha on sekaisin, kun muistaa mitä kaikkia tekettiin. Se alkoi sisänsä eilispäivänä. Kun ei vaan itselle, ne kävisi ihan samalla tavalla. Kun siinä syötte niin kuin ette olisi ikinä ruokaa nähnytkään. Te sitten osaatte totisesti pilata ilon toisen elämästä. Kuulkaa, oletteko te naimisissa? Ja mitä? Minun naimiseni teihin kuuluu. Päivää. Kuulkaa. Ei nyt saa tulla. Vierasaika alkaa vasta kello 16. Niin. Kyllä kai minä sen tiedän. Joo. Mutta kun minulla on iltapäivällä joogatunti, niin minun oli pakko tulla nyt katsomaan, miten mieheni voi. Hei, Afu. Hei. No, hei. Ai, olepa sä surkean näköinen. Sun on varmasti ihan kamalat tuskat, kun sä oot noin kärsineen näköinen. Voi Afu, parvi. Älä lääpi nyt. No. Eihän minulla mitään hätää ole. Minä voin ihan hyvin. Tohtori sanoi, että minä pääsen huomenna kotiin jo. Huomenna? Etkä sä nyt vielä huomenna voit kotiin tulla. Minulla on muutakin tekemistä kuin hoitaa sairasta ihmistä. Ajattelisit nyt vähän minuakin. Eihän se minusta kiinni ole, mutta kun täällä on tavaton pula sairaspaikoista. No on tuollakin kaksi sänkyä. Missä se kultainen affupoika on? No se se Frankki mä tarkoitin? Niin, se mäkättä ja niin se pääsi onneksi kotiin jo. On. Ja sitten pummi tuolta viimeisestä istuu vessassa. Fyi, millaista rahvaanomaista kielenkäyttöä. Aina toikin sinulle kirjan. Täällä on sinulla aikaa tutkua siitä. Ai sinä ja sinun älyvälähdyksesi. Affu! Käskirja tämä on.
Miten saan ystäviä, menestystä, vaikutusvaltaa? Nyt taas murjasta vitsin. Kylläpäs te pihisette kummallisesti. Juu. Mikäs teitä vaivaa? Ei minua mikään vaivaa. Minulta leikattiin eilen umpisuoli. Umpisuoli? Joo. Sehän on kamalaa. Ei se mitään kamalaa ole. Sitä nyt toipuu äijä parissa päivässä. No niin, sitä sanotaan, mutta älkää nyt uskoko kaikkea, mitä te kuulette. Jos te tietäisitte, mitä minulle tapahtuu, kun minulta leikattiin umpisuoli. Mitä teille sitä tapahtuu? Minut kylmästi passitetin kotiin parin päivän kuluttua, vaikka minä ihan selvästi tunsin, että minun vatsassani oli jotain. Ylimääräistä. Ne. Arvatkaas mitä? Baby? Tässä iässä, ei. Eihän. Siellä oli sakset. Sakset? Sakset. Ja lääkäri ei loksauttanut korvia, vaikka minä melkein polvillani rukoilin, että minut leikattaisiin uudelleen. Ei. Vasta sitten, kun minä olin hermoromahduksen partaalla, niin hän suostui ottamaan valokuvan. Valokuvan? Niin, semmoinen saksista. Läpi. Ei, kun läpi. Läpistä. Jaa, vai röntgen. Niin. Jatkaa, mitä? Siellä oli sakset. Ei siellä mitään ollut. Ei mitään? Ei yhtään mitään, ja niin kamalasti, kun minä olin saanut kärsiä. No ai, mutta tehän näytätte surkealta. Te olette ihan vihreä kasvoiltanne. Olenko? Voitteko te huonosti? Kyllä minä voin huonosti. Ai sentään, mitäs minä sanoin? Kuka se on nyt sillä? Kuulkaa, minullahan voi olla kaistalla vaikka sakset. Hakekaa lääkäri, apua lääkäri! Hakekaa lääkäri tänne! Lääkäri!